Että erot on hyvin pieniä ja se ei tarvitse yhdessä mutkassa onnistua vähän paremmin, sitä pompsahtaa tuonne aika korkealle. Kimi on parantamassa omaa aikaansa kärkeen, ei ihan tällä ajalla ehkä mennä, ellei tuo viimeinen sektori ole aivan maaginen. Kimi hiljensi nyt, onko nyt joku ongelma? Tämä ei tietysti koskaan näytä kovin hyvältä. Tämä! Kuunnellaanpa vähän. Nyt kyllä mennään todella hiljaa. Kimi tulee varmasti sieltä sisään ja nyt sitten Timppa tarkkana siellä varikolla, nimittäin nyt tullaan niin hiljaa varikolle, että Kimillä ei kyllä ole kaikki hyvin. Joo, se on ihan selkeä merkki nyt siitä. Saa nähdä pääseekö varikolle saakka. Ai. Tämä on huonoin mahdollinen alku tietysti tälle viikonlopulle, se on ihan selvä. Niin hitaasti sieltä hiipii Kimi, että vaikealta näyttää päästä tuonne pilttuuseen asti. Räikkönen on tällä hetkellä viidentenä, eli jos vika on sellainen, että se saadaan tässä korjattua, niin Kimi on kyllä jatkossa, mutta nyt on kyllä kiire. Nyt on kyllä kiire ja Ferrarilta lähtevät miehet juoksemaan sinne työntämään Kimiä tuonne pilttuuseen. Tämä on karmeata katseltavaa, ei auta muuta todeta. Viime vuonnahan Felipe Massalla oli täällä ongelmia. Hän joutui lähtemään viimeisestä lähtöruudusta ja nyt sitten näyttää Kimin kannalta huonolta. Massa lähti viime vuonna ruudusta 22, päätyi lopulta 6. Ja todella huolestuneet ovat ilmeet siellä